Mitä? Onks kello jo noin paljon? No huomenta vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään video liittyykin sitten nukkumiseen, nimittäin katsotaan video naisesta, joka ei vaan pysty lopettamaan nukkumista, niin kun nukahtaa koko ajan eri paikkoihin. Tyyliin vaikka tähänkin. Mä kuvaan videon nukahdan kesken kaiken, miettikää. Tosi ikävä vaiva varmastikin, mutta hei, jos sä kuitenkin dikkaat nukkumisesta, dropaa myös tää videon tykkäys. Tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi tai dikkaat kontentista, mutta mennään kuitenkin itse asiaan nyt, elikkä kuuloke vain toiseen korvaan ja itse video lähtee pyörimään tästä. I mean, there are days I do give up, and those days make me super sad. I call my mum crying, like I don't want to do anything apart from sleep. Narcolepsy has changed my whole life. Excessive daytime sleepiness is what I think it defines as. They say that people with narcolepsy feel like if a normal person was not to sleep for 48 hours and then just be put in a working day. Okei, eli tosissaan tällä naisella on narkolepsia, mistä ehkä olette kuullutkin jo aikaisemmin, mikä sitten on tavallaan niinku unisairaus, eli niinku nukahtelee jatkuvasti. Ja hän kuvailikin tätä siten, että narkoleptia sairastavat kokee vähän sama fiiliksen kuin normityyppi olisi 48 tuntia aikaa nukkumatta, sitten kun pitäisi tavallaan mennä töihin tai jatkaa niinku normisti päivää. Eli koko ajan periaatteessa väsyttää ja silti vaan pitäisi jaksaa niinku painaa eteenpäin. If 4 years ago you were to put me in this position now and tell me, by the way, in 4 years you'll have to sleep 8 times a day, you won't really be able to sit down and have lunch, dinner or breakfast without falling asleep, I'd be like, there's no point in living, I don't want to live. Joo, eli 23-vuotias Belly Hutt kärsii vakavasta narkolepsiasta ja nukkuu päivittäin 8 kertaa keskimäärin. Miettikää, normityyppi nukkuu kerran tai 2, ehkä ottaa päiväunet, jos tarvitsee, mutta 1 tai 2 kertaa yleensä kuitenkin. Joskus enemmän, joskus vähemmän, mutta siis kuitenkin. Mutta tää vetää 8 kertaa päivässä nokosia tyyliin koko ajan. Tekee jotain juttua ja kesken kaiken vaan alkaa väsyttää suuresti. Ja tässä mainitaan myöskin, että pahimmillaan jopa 15 kertaa päivässä menee nokosille, plus myöskin kärsii hallusinaatioista. The narcolepsy has changed my life. I don't really go out and socialize that much in the evening. I get very paranoid, or I suppose I get very panicky if friends invite me out because I want to go and I want to go and experience that sort of stuff with them, but I'm so scared that I'm going to fall asleep. I can't get an office job. I wanted to do interior design at university. I couldn't even finish school. I can't even sit and have a meal without struggling. I've had boyfriends I'm out for dinner with and I would start doing something weird and he really was like, what the hell are you doing? Like, made me feel so small. I've had boyfriends in the past actually who have broken up with me because of it. I would say Michael's one of a kind in the way that he deals with what I've got. Seuraavaksi tässä puhutaan poikaystävästä nimeltä Michael, joka ilmeisesti ymmärtää tätä Bellyä paljon paremmin kuin mitä muut oikeastaan. Että tällä Bellyllä on ollut myöskin aikaisemmin poikaystäviä, joista osa on myöskin jättänyt hänet tämän kyseisen narkolepsian takia. Että kun on vaikka kesken illallisen nukahtanut vaan yhtäkkiä, niin se on tullut niinku liikaa näille poikaystäville, mutta tämä Michael sen joka tulee kohta myöskin kuviin, on ollut tämän Bellin kanssa yhdessä nyt 3 vuotta ja hyvin näyttää pyyhkivän. But when Belle's drifting into an episode, I can kind of notice that straight away, because one moment we're talking about something and she's quite lively, and then the other moment she's just kind of gone and she'd be talking about a complete new subject and doesn't really know what she's saying. We used to watch films together and sometimes the series, but it's not really fun because she's just asleep most of the time. Joo, eli tossa on itse Michael tosissaankin, ja hän tää Belly katsoo ennen aika usein elokuvia, sarjoja sun muita, mutta yksi pikku probleema, tää toinen kaveri nukahtaa tyyli aina kesken. Et siinä menee vähän makusarjoistakin, jos toinen vaan nukahtaa yhtäkkiä. Mun on vaan pakko sanoa sen verran tähän videoon, että tätä on tosi vaikea kuvata sen takia, että mua väsyttää tosi paljon tätä, nimittäin tää video, toinen nukkuu tossa koko ajan, rauhallinen musiikki, niin se saa mut ihan väsyneeksi myöskin. Että tää video toimii myöskin samalla niinku hyvänä unilääkkeenä myöskin mulle varmasti jatkossa. I discovered I had narcolepsy when I was 17. I said to my mum, like, I sleep really well at night and I'm still falling asleep in the day.
can I go to the doctors? This one I look like a genie. I remember we were like, what is narcolepsy? I remember you saying, is there a cure? And the doctor was like, it will only if it actually just get worse. At school there were a few people in lessons that would tap each other. They would film me. My friends have drawn on my face like countless times. Actually the teachers were the worst because the amount of times they've been like, Belle, what were you doing last night? Belle, maybe don't go out so late. Actually a teacher threw a pen at me once and they were like, don't fall asleep in my class. Am I that boring? So that's actually why I left school. Okei, eli tämän myöskin kouluelämä ei ollut mitenkään kovinkaan miellyttävä narkolepsian kanssa, nimittäin useampi tämän kaveri piirsi tämän naamaan, kun hän nukkui kesken koulutunnin, taputteli selkää ja kuvasi sitä myöskin niin kuin tosi ilkeetä, mutta kuitenkin tässä on vielä, että niin kuin opettajat oikeastaan pahimpia, nimittäin moni opettaja, joka ymmärtää tätä narkolepsiaa vaan, kysyy tätä koko ajan, että hei, eikö sä nukkunut kunnolla, heitti jopa joku kynällä, että niin kuin herätys nyt, miettikää nyt opettaja, nyt vähän ryhtiä, niin pitää myöskin ymmärtää toisten sairauksia totta kai. Että jos on vähän hankalaa, jos toinen nukahtaa kesken tunnin, mutta silti, kun tämmöinen kyseessä, niin vähän kunnioitusta voisi olla niin opettajankin puolesta hyvä. Plus muutenkin, miten joku voi kuvata sitä tunnilla? Eikö opettaja puutu tähän ollenkaan? En sitten tiedä. Että toihan on ihan puhtaasti kiusaamista yksinkertaisesti. Ja sitten myöskään niin lähti koulusta, lopetti koulun kesken, koska kiusaus plus tämä sairaus ei ole missään nimessä mikään kovinkaan hyvä kombinaatio. Ja kun lääkäriltä kysyttiin, että onko tähän parannusta, lääkäri vastasi, että ei oikeastaan, että tämä menee vaan huonompaan suuntaan jatkossa. Että sanotaanko vaikka näin, että toi tieto tuskin yhtään helpotti tämän naisen fiilistä. Tieto siitä, että ei ole parannusta, vaan huononee vaan. Miettikää nyt. Okei, no ilmeisesti kuitenkin hän on löytänyt 2 lääkettä, jotka auttaa tähän, mutta yksi on myöskin liikunta, mikä auttaa hänen oloansa huomattavasti. Okei, saa nähdä, että mihin tää nyt sitten on lähdössä. When I'm in the gym and I'm doing running or high intensity stuff, that's when I feel most amazing and I thought I'd want to be a personal trainer. Okei, aika jännä. Hän niinku kärsii narkolepsiasta, mutta siltikin hän tuntee olonsa hyväksi, kun hän vaikkapa niinku lenkkeilee tai on salilla. Ja niinku hän haluaa myöskin personal traineriksi. On vaikea sana sanoa, joo on. Että silleen jotenkin aika jännä kombo, että vaikka nukuttaa koko ajan, niin siltikin liikunta auttaa tässä, mutta hei, hyvä juttu, jos näinkin terveellinen juttu oikeasti on apuna tähän sairauteen. Okay, let's go. Make sure you stretch when you get to the top. 6, 5, 4. After I've always done exercise class, I literally feel, it might sound a little bit cliche, but I just feel on top of the world. And I think that's because I know the extreme other end. I understand, like, some people are like, yeah, you feel good after exercise. But I'm like, you don't understand how great I feel. After I've done a class, instead of driving straight home, I normally just come in here and I take a quick nap. And these are really convenient. I don't actually know what they're used for exercise-wise, but... Okei, kysymys teille myöskin. Tietääkö joku teistä, että kun tää itse ei tiennyt, enkä mäkä tiedä, mutta mikä tää on? Mikä tää esine tässä on? Mihin tätä niin käytetään liikunnassa? Jos joku tietää, kertokaa kommenteissa. Tai siis vetää jotain jumppatunteita tai vastaavia kuitenkin. Ja kun hän on vetänyt ne tunnit, niin sen jälkeen hän menee nokosille tuolla salilla myöskin. Ja käyttää tuollaista tämmöisesti tyynynään. One of these blankets, I suppose they knew I was coming when they built the gym. It's maybe only like 10 or 15 minutes, but everyone here completely understands and knows, and they're like, just Belle's in the yoga room sleeping, and it's completely normal. No hei, siinä on tommonen kätevä tee se itse peti. Tollasesta jumppamatosta ja jostain, mitä toi käyttää tyynynä. Ja sitten se on myöskin peitto. Kyllä tos kelpaa nukkua. Without my mum and Michael. I think those two are the two that really stand out. I will do everything I can to overcome every aspect that hits me of narcolepsy because I've got it, but it doesn't have me. Joo, tääkin video saa kuitenkin onnellisen lopun, elikkä tätä kyseistä naista auttaa tää poikaystävä Michael sekä äiti on myöskin tukena aina, sekä totta kai myöskin liikunta. Liikunta tuo energiaa myöskin tälle naiselle, että vaikka onkin vakava sairaus, mikä vaikeuttaa elämää, niin siltikin hän ei aina periksi, vaan taistella tätä vastaan. Et niin kuin toi itse sanoi tuossa lopussa myöskin, hänellä on narkolepsia, mutta narkolepsialla ei ole niin kuin häntä tavallaan, niin kuin, että se sairaus ei omista tätä naista kuitenkaan, että se on tavallaan niin kuin, tämä nainen hallitsee sairautta, eikä sairaus naista. Jos ymmärrätte yhtä mitä meinaa, mutta se kuitenkin syvällisiä ajatuksia Snipuksin kanssa. Joka tapauksessa hei,
Tää video vähän ehkä väsytti mua, joten mä menen tästä pikku nokosille. Jos sä pidit tästä videosta, droppaa ihmeestä videon tykkäys. Tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video, siihen asti se olisi moro!